Hyvää päivää, katsojat, Running the Gamer tässä näin, ja pelaan tarkoitetaan semmoista peliä, pelimuotoa kuin Super Paintball. Eli tässä on tarkoitus siis paintballata vastusta ja klikkaamalla oikeeta, ja kumman joukkue eka tulee paintballatuks, eli maalatuks, niin sitten häviää. Nää ei kyllä osu koskaan minnekään nää rämpöykset, mutta mennään nyt kuitenkin vaan. Niin kun osuu seinään, niin se muuttuu myös tolleen sen väliseksi, mitä sä pommitat. Mitäs löytää nyt noita punaisia? Tuolla niitä on. Osu. Au, nyt on pakko mennä pakoon. Näin mä kun juo noita, niin menee väänneen toi. Oo, mä sain sen. Noin, siinä on toinen. Mähän on kunnon rampagein täällä. Oliks mä sininen vai punainen? Sinne. Se on hyvä katsoa tässä vaiheessa peliä. Rip. Missä on punaiset? Nyt taitaa olla yksi jäljellä. Koska me viedään ihan viimeistä päivää, niin kuin aina. Pidetäänkö he vie? Ei pysty. Jee, me voitettiin! Woohoo! Mä otan uuden kierroksen saman tien totta kai, että ei pelkkää yhtä kierrosta näin lyhyttä videota. En edes minä tee. Ja kiva, että olette tykännyt näistä mun... Holy shit, mun audio on kovalla. Outoa. Niin kiva, että olette tykännyt näistä tai mun videoista, mitä mä oon nyt laittanut pari. Skyblockia ja sitä Cups vs. Crooksia. Mä oon yrittänyt pelaa lisää sitä Cups vs. Crooksia, mutta se ei jonkun takia onnistunut, koska siellä on ollut jotain niinku... Tai kun mä tuun sinne servulle, niin saman tien se kaatuu. Sit se alkaa lataa sitä ja sit se jotenkin ylikuormittuu se Minecraft, sit se servo ei auki. Laitan biisi. Ei sitten. Ja tossa on toi servon nimi www.miniplex.com, että... Siinä näette. Älkää kysykö enää, että missä servussa nyt oikein oot? Paljastusaikaa. 27 sekuntia. Erikoita. Otan täältä kaikki. Timo Fullit. Ei se ollutkaan. Erikoista. Weird. Mä niin haluaisin pelaa sitä Cops and Creams pelimuotoa. Mä taisin sanoa varmaan viimeksi Cops versus Creams. Tai jotain. See you in the battlefield. Mistä noi tuli? En tiedä. Mutta taas sitä mennään. Olisi tässä samalla sitten rampageit kuin viimeksi. Erikoinen mappi. Sniputellaan vähän täältä. Oh, näkin. Vasemmalta. Left side, boys! Oho, mä heitin vahingossa. Mä heitän niitä. Mä haluan heittää niitä. Oho. Lähellä käytiin. No, otettiin kyllä aika nopea dunkku. Mut kattokaa nyt näitä mappeja, eikö se siiste? No mutta musta tuntuu, että mä en tätä pelaa enempää tai tee tästä videota, kun tää on niin himputin lyhyt. Mutta nyt näette tämmösen pelimuodon, että jos haluatte pelata, niin tulkaa tuolle servolle, mikä lukee tossa, jos teillä on maksettu Minecraft. Ja kokeilkaa ihmeessä. Mun nimi oli Ronny Gamer, tää oli taas näitä servojen erikoispelitestauksia ja me näemme taas seuraavassa videossa. Moi!